Mutta tähän me puhuttiin myös meidän podcastissa, että Suomessa tuntuu aina välillä, että on vähän just tuommoista, että jos kukaan lähtee vähän jonnekin ylöspäin yrittää jotain, niin sitten yrittää vähän liikaa. Niin. Niin tosi useasti sitä vähän silleen katsotaan huonolla, että pitäisi olla tosi semmoinen nöyrä ja en mä tiedä. Että you don't make any noise, että sä et sä niinku tuo sitä. Sä oot asunut kuitenkin Briteissä, oot sä asunut ulkomailla? Mä oon asunut pari vuotta Meksikossa. Okei. Okay. Ja miten siellä ne kulttuurit ton asian suhteen? Miten ihmiset suhtautuu? Miten sä näkisit? No mä koen, että mä puhin itse niin kuin ainakin kukkaan siellä, mutta se voi riippua ehkä vähän paikkakunnasta, mutta mä asuin Bristolissa, joka on tosi tämmönen expressive kaupunki. Että siellä oli ihmisillä pukeutumistavat siis ihan laidasta laitaan, tosi paljon erilaista ja oli sitä kulttuuri, multicultural ja oli paljon musiikkia, taidetta ja kaikkea. Että se oli tosi semmoinen luova kaupunki ja se jotenkin herätti tosi paljon mun ajatukset just siihen, että vau, wow, että sä voit niinku ilmaista itseäsi monella eri tavalla ja täällä kukaan ei sua kato silleen huonosti. Mm. Tai et sä oot omituinen, jos sä pukeudut noin tai kuuntelet tommoista musiikkia tai mitä se nyt olikaan. Että siellä oli tosi tosi monipuolisesti. Että se tosi paljon avasi mulle silmiä sitä, että okei, että Suomessa on ehkä pikkasen vielä niinku, vähän jotain opittavaa ehkäkin siitä. Mm. Miten sä niinku sanoisit, että miten sä näkyisit Suomessa tai Suomen katukulttuuri? Nyt sä tulit Kontulaan. Tää on vähän niin kuin Bristol tai... No sekin varmaan riippuu, että mun mielestä Helsinki on jossain määrin mun mielestä kehittynyt paljon varmaan siitä, mitä se on ollut aikaisemmin. Mutta ehkä sanotaan niin kuin ihan joku tämmöinen perusesimerkki, niin mun mielestä aika monella on niin kuin aika samat vaatteet. Niin kuin vaatetus on aika perus niin kuin tosi monella. Eikä siinäkään mun mielestä ole mitään pahaa. Mutta silleen, että ehkä vähemmän just täällä näkee sitä, että jollain joku tosi räikeät vaatteet päällä tai jotain. Mutta Helsingissä nyt on ehkä vähän enemmän ollut ja sitä näkyy ja... Mutta tämä on ehkä tämmönen, yksi tämmöinen perusesimerkki, mutta muutenkin, niin, ehkä se ajatusmalli tosi monella ihmisillä täällä niin on silleen aika samanlaista, mutta sekin riippuu vähän ikäluokasta ja mistä päin asuu, että, mut joo. Mites Mehiko? Mehiko, no siis, Jassulla on ihan niinku, tietynlainen siitä, että mitä Bristolissa, expression ja kaikki, ja Meksikossa ollaan taas silleen, että kaikki ovet suljetaan, että kukaan ei vaan vahingossakaan näe, että meillä on varallisuutta, koska se kulttuuri on sitä, että jos sulla on jotain, niin sitten halutaan heti viedä sut pois, myös niinku vaarallista. Mutta se, että siellä ollaan myös hirveän niinku avoimia ihmisinä, että vaikka se on tuntematon, niin sut kutsutaan sun kotiin ja avataan ovet ja sille ollaan tosi lämpimiä ja se on mitä niinku mä rakastan niinku Meksikossa. Mutta en mä ainakaan itse, kun mä oon siellä ollut, en mä pysty express myself. Et mä voin express myself, jos mulla on mies mun vieressä tai mieluummin kaksi. Mm. Et koska mä oon valkohillan, I draw attention, niin sitten se on vaan, että kun se on levoton maa monella tasolla, niin se, että sittenhän siellä niinku ilmaistaan tosi avoimesti ja ollaan tosi äänekkäitä ja pidetään isoja juhlia, mutta ne on aina niinku perheen kesken tai jotain tällaista vastaavaa. Niin tuollaista jäsintä-experienceä mulla ei ole siellä, mutta mulla on nimenomaan just niinku meksilaisesta kulttuurista, mitä se elämä on siellä pikkukylissä, ihmiset yrittää olla tekemättä itsestään numeroa, koska ei halua, että nähdään, että okei, että siis sulhan on rahaa maksaa näistä. Ja se on kaunis maa, mutta siellä on paljon... Ihmiset on ihmisiä mun mielestä niin kuin loppupeleissä. Se on totta. Ja niin kuin... No, samoin piirteet näkee myös, niin kuin toi mistä sä puhuit, niin mä ymmärrän sitä. Ja sitä on esimerkiksi mun vanhempien kotimaassa Bangladesissa, niin kuin mä muistan, että vanhemmat oli silleen, että okei, nyt sä oot saanut uudet nappikset tai tällaiset, älä näytä sun serkuille, koska niillä saattaa tulla paha mieli, että niillä ei saatu niin kuin ole ehkä varaa. Mulla on erilaisia serkkuja, jotkut meidän serkut on melkein rikkaampia kuin me, tai elää semmoista erilaista lifestylea, mitä mä en eläisi täällä. Ja sit kun sä oot lapsi ja sä et ymmärrä niin kuin maailmasta kaikkea, sit sä oot silleen, no mut mä halusin näyttää noille nämä mun hienot nappikset ja tälleen. Mutta se karu totuus on, että tosi paljon on ihmisiä, tai melkein löytyy enemmän ihmisiä silleen, että se kateuspuoli niin kuin tulee enemmän esille, kun että niin kuin harva ihmisissä mä näen sitä, että pystyy olla iloinen toisen puolesta. Joo, se on tosi... Ja se on semmoinen, niin kuin, se on semmoinen, mitä sun pitää treenaa. Niin kuin mä huomaan sitä itsessäni, niin mä oon silleen, että okei, mutta... Aina kun jos jotain hyviä asioita tapahtuu mun frendeille, niin mä aina silleen, hei wow, toi on tosi hieno juttu, mä oon tosi iloinen sun puolesta. Ja mä oikeasti niin kuin, myös koen sitä,
niin kuin sisällä. Mutta sitten siinä on se 1%. Ja sitten sit tuntuu pahalta, että miksi mä en saa ajattelen noin. Niin. Mutta se ajatus ei ole sinä itse. Se on vaan niin kuin ajatuksia from the universe, I guess. Mutta sitten, niin että mille me annetaan voimaa tai mitä me niin kuin napataan sieltä. Ja sitten pitää niin kuin sanoa itselle, no, shut up. Yeah. This is how I feel about it. Niin. I don't feel like that. Tuo on niin kuin paha. I don't want to feel like that. Tiedätkö? Kyllä. That's disgusting. Niin. Mutta on se, mut se, se, niin, se, se just se, että se ei ole mikään yksinkertainen asia. Että sitä, se on, sitä pitää niin kuin harjoitella mun mielestä jatkuvasti. Ja, ehdottomasti. Mutta sekin voi ehkä alkaa sit kyseenalaistaa sitä, että mistä se kateus tulee. Mm. Että onko mun semmoinen olo vai, että mä en itse pysty tehdä noita samoja asioita. Mm. Mistä se tulee? Mm. No miten mä pystyisin muuttaa tota? Että lähtee oikein niin kuin kyseleen, mistä se tunne sitten tulee. Kyllä, kyllä. Mutta joskus on tosi vaikea kysyä niitä kysymyksiä. Tai ne saattaa olla tosi sellaisia asioita, mitä sä et halua kohdata. Kysyä. Niin, kohdata, aivan. Joo. Kohdata on ehkä oikea sana siihen. On, ja siis se, että, mutta siihen vaatii just sellaista tietynlaista itsetietoisuutta, mistä me Jassunkinkaan aina niin kuin hirveästi podcastissa keskustellaan, että jos sä et tiedosta niitä omia ajatuksias, ja, niin et sä pääse parantaakin niitä, koska sit sä vaan elät periaatteessa automaatiolla koko ajan, sä oot vaan se, että okei, sä vaan reagoit asioihin, sä et ollenkaan ajattele ennen kuin sä sit reagoit. Mm. Niinpä.